Hei, onko tää aito podi? Onko podi? Onko taas podi? Tää on pakko kysyä tässä näin, että Janne Viitala, mitkä traumat sun lapsuudesta tai muuta, että sun on pakko valehdella koko ajan? Miksi sä valehtelet koko aika? Miksi sä valehtelet koko ajan? Älä puhu päälle. Ole nyt vittu hiljaa vähän aikaa, vittu runkkari. Miksi sä valehtelet koko aika? Miksi sä valehtelet niinku asioita, että muka Voimapuoti ei ole ketään ikinä koskaan käskenyt tekemään yhtään mitään tuotetta tai rahaa vastaan. No näin Markus aikoinaan. No Markus varmaan purki jotain pahaa oloa ja meni teidän kiusaajaporukkaan mukaan. Ikinä ei. Sä väitit, että Tontsallekin on sanottu näin. Ja Tontsalle maksetaan ja muuta. Ei pidä paikkaansa. En sanonut. Älä väitä Markus, sä taas valehtelet. Mä sanon, että Markukselle on maksettu. Sä sanoit tuossa äsken aikaisemmin, sä puhuitte myös Tontsakin ja Tontsa myös itse. Joo, minua kans on painostettu ja ei ole ikinä ei ole ketään. Kenellekään ei ole koskaan maksettu, lähetetty mitään tuotteita. Ei, sä vääristelet taas. Mä sanoin Markuksen kohdalla, että sinä ja Voimapuoti. Tontsan kohdalla mä sanoin vaan sut. Älä vääristele. Voimapuoti, sä oot koko ajan myynyt. Sä oot koko ajan monta kuukautta ja vuotta tässä ollut, joko näitä ollut, että Voimapuoti maksaa jollekin, että käsketty sua haukkumaan. Sä sanoit vähän aika sitten, että Tontsallekin sanottiin, että haukutaan, että maksettu, että sua haukutaan jotain rahaa vastaan. Kyllähän esimerkiksi Harrikin on harrastanut sitä sun livessä, maininnut mua siellä. Niin, mitä sä selität vittu? Älä vedä hei Harri, älä ikinä vertaa itseäsi Harriin. Ja minkä takia sä valehtelet? Mikä tarve sulla on valehdella tästä näistä yksityisistä? Miksi sä postaat sun yhteisövälilehdelle? Miksi sä postaat sun yhteisövälilehdelle muiden ihmisten yksityisviestejä? Ja asioita. Tontsa, lopetan. Hei, älä puhu asioista, mistä sä et tiedä yhtään mitään. Sä et tiedä siitä pakkismyyntihommastakaan yhtään mitään. No kyllä mä tiedän aika paljon. Sä et tiedä, olitko sä siellä kulttuuritalalla, kun Harri pikkasen kyykytti Mike? Ja tiedätkö sen syyn, miksi se tapahtui? Ihan varmasti se läski on kyykyttänyt. Ihan varmasti. Sinuna en paljon huutelisi läskiä. Sillä on ihan oikeesti saatana nippanappa kädet vittu ylettää saatana sen maha yli vittu ruokapöydällä. Sulla on mitä itsesurvaistaa. Sulla on mitä itsesurvaistaa. Ja nyt kaikki pitää turvan kiinni. Mites tähän kuuluu? Nyt sä Viitala vastaat mulle. Minkä takia sä levität muiden ihmisten yksityisviestejä ja sä valehtelet tästä penishommasta? Mikä pakkomiele sulla on mun penikseen? Kenen yksityisviestejä? Sä oot tuolla levittänyt jotakin Jenspan viestejä jotain muuta. Mikä pakkomiele sulla on tätä? Ei se ollut Jenspan. Olihan siellä. Sulla oli yhteisövälilehdellä saanut ymmärtää ihmisille, että siitä jostain keskustelusta. Se ei ollut Jenspan yksityisviesti. Olihan siellä Jenspan nimi. Sehän oli yksityiskeskustelu. Se oli eräs henkilö. No minkä takia sä levität täällä muiden ihmisten yksityiskeskusteluita? Ja mitä vittua mun ja Jenspan asiat kuuluu sulle? Mitä vittu mun ja Jespan väliin, mitä me tehdään keskenään ja lähetellään? Podi, anna nyt saatanan podi vastata edes. Kysyttiinkö sulta jotain? Kysyttiinkö sulta vasemmistoliittolainen jotain? Ei vaan sä oot vitun typerä. Janne Viitala, miksi sä olet niin kiinnostunut mun peniksestä? Miksi sä olet kiinnostunut mun peniksestä? Miksi sä valehtelet siitä jatkuvasti? Mitä sä podi edes kysyt sun peniskiinnostuksesta, jos ei siihen saa vastata? Ole Matti on nyt hiljaa. Sä et anna edes vastata siihen, minkä takia. Mä kysyn Viitalalta nyt, minkä takia sä valehtelet jatkuvasti ja pyörität tätä asiaa ja pidät yllä? Hei, mä oon yrittänyt vastata tuohon sun edelliseen kysymykseen, mutta kun sä et anna vastata. Esimerkiksi se ei ollut Jenspan mikään yksityiskeskustelu. Sä oot yrittänyt ihmisille myydä tässä koko aika jotakin, että
Turpa kiinni. Jotakin ahdistelen täällä ihmisiä ja lähettelen ihmisille vaan vittu tosta vaan jotain Feniksen kuvia. Tästä tää homma lähtee. Ja se eräs toinen henkilö antoi mulle luvan käyttää sitä. Et sä voi lähettää, hei. Sä oot jo rikkonut tässä lakia, että sä oot jotain, mikä on kirjesalaisuus, vai mitä tuo Markus sanoi omassa kirjassaan. Se on kirjesalaisuutta. Ja Markus ja Tontsakin on tässä syyllistynyt. Tontsakin on syyllistynyt tässä lähetyksessä. Mitä mä oon tehnyt? Mitä mä oon tehnyt? Minkä takia sä valehtelet? Tontsa myi täällä jotakin, että mä ahdistelen Jenspaa. Mitä mä oon myynyt? Ja Nestesika myy täällä, että mä olen lähetellyt Jenspalle kuinka ahdistelen. Tää on tätä paskaa. Mikä tää on tää pakkomielle valehdella? Ei sulle kuulu, kenelle mä oon lähettänyt Feniksen kuvia. Kuka mimmi kaipaa? Sinulle ei kuulu, kuka nainen haluaa nähdä minun kyrvän. Ymmärräksä, Viitala? Minun kyrvän kuvat ei kuulu sulle, ja kuka nainen haluaa nähdä minun Feniksen. Se ei kuulu sulle. Keskity siihen sinun vaimoosi. Keskity siihen sun vaimoos, saatana, ja lähetä sille. Puhu sen kanssa omasta kyrvästä. Vittu, sä oot Tontsa sairas. Sä kerroit tästä. Sä oot Tontsa, laitoit tän liikkeelle. Tontsa, oliko sä Tontsa ylpeä? Tontsa, sä oot kehittänyt tän sopan. Sä oot Tontsa kehittänyt tän sopan. Sä oot Tontsa kehittänyt tän sopan. Sä oot vetä Jenspan tähän mukaan, ja Nestesikaa on vittu levitellyt tän ja laittanut mut huonoa valoa ja yrittänyt myydä, että mä ahdistan täällä ihmisiä ja lähettän ihmisiä. Mitä helvettiä kuuluu? Mitä helvettiä kuuluu teille? Kuuluu se meille, jos sä lähetät kikkelikuvia pyytämättä, niin kyllä se vähän kuuluu meille. Pyytämättä? Mistä sä, Matti, jo tiedät yhtään mistään mitään? Mä epäilen, että se on joku tämmönen sama pyytämättä koodi kuin Fanipojat. Fanipojat, te ootte homoja. Te ootte homoja ja te ootte niin perä... Kodi, tiedätkö sä 420 puhuu persereijasta ja homoilusta ja peniksestä, niin myönnä nyt, että sä oot kaappihomo. Kodi, tiedätkö sä semmonen koodi, kun... Olette kaikki kaappihomoja. Kaappihomoja kaikki. Kodi, tiedätkö sä semmosen koodin... Sauhupääpodi. Tiedätkö semmoisen koodin kuin 420? Janne Viitala, mielisairas Janne Viitala. Joo, älä, mitäs perkele? Tää on sun kannattaa oikeastaan keskittyä siihen omaa vaimoa vaan, jätät muiden miesten peniksen haaveilun pois. Ei mitään. Älä levitä tommosia valheita. Älä levitä tollasia valheita. Sä oot sairas. Sä oot sairas. Älä puhu päälle. Sä itse sanoit tässä livessä, että sä oot laittanut Jenspalle kullinkuvan. Niin, koska te ootte myynyt, sä oot myynyt ja joka puolella vittu kirjoitellaan ja paskaa ja jauhetaan. Miten sä oot tuonut tähän liveen keskusteluun sun kullisvittu? Älä väännä nyt tätä asiaa ylös alas. Sä väännät kaiken asian ylös alas. Hei, mulla ei ole mitään hävettävää tässä. Hei, mulla ei ole mitään hävettävää Nestesika. Sulla on Nestesika häpeä mitään. Nestes siellä on hävettävää. Nestesika, hei. Nestesika, minkä takia sua kiinnostaa muiden miesten penikset? Kerrotko mulle tänään. Miksi sä oot kiinnostunut mun peniksestä? Miksi sä oot kiinnostunut mun peniksestä näin paljon? No varmaan sen takia, koska sulla nuo naiset ei tunnu pysyvää, vaan varmaan sen takia, koska... Naiset ei tunnu pysyvän. Niin. Mistä naisista sä nyt puhut? Ei mulla ole mitään naisia ollut tässä moneen vuoteen. Sun elämän naisista, Podi. Niistä, jotka lähti narkkarin matkaan esimerkiksi. Älä puutu mun asioihin, Janne Viitala. Eikö se oli minä? Se oli minä. Miksi sä postailet? Sä oot mielisairas. Sä oot mielisairas. Podi on kyllä vittu sekaisin. Sä oot Tontsa. Podia ja naista ei voi... Tiedätkö sä, Podi, tiedätkö sä, kun... Sä oot Viitala hei ihan mielisairas. Ei, kun podista ja naisista pitää puhua samassa lauseessa. Sä postailet sun YouTube-yhteisön välille lehdelle jotain yksityiskeskustelua, sen jotain vittu miesten peniksistä ja pien penis ja ei seiso. Mitä puhut sä omasta peniksestä nyt vai mitä sä selität? Itse se, joka kävi sen keskustelun, se itse mulle laittoi sen. Mua ei kiinnosta, kuka sulle on laittanut, mitä on laittanut, mutta sä valehtelet. Lopeta se valehtelu. Ei mä valehtele. Mikä siinä oli valetta? Oletko sä, hei Janne Viitala, oletko sä ollut minun, hei, nyt turpa kiinni Matteo.
Haista sinä saatana Ole vittu nyt persereikä. hiljaa siellä. Ole hiljaa nyt siellä yläkerrassa. Haista Brownin persereikä, kun se on ainoa, joka on hengissä ja jaksaa sua enää tässä vaiheessa. Te ette kykene keskustelemaan. Ette kykene keskustelemaan. Oletko sä Viitala ollut? Sä taas jäit podin valehtelusta kiinni. En mä ole jäänyt mistään valehtelusta kiinni. Mä en valehtele. Sä valehtelet. Oothan sä jäänyt tuossa vittu valehtelusta. Oletko sä ollut niissä minun ja Jenspan yksityisviesteissä? Oletko sä ollut siellä paikalla katsomassa, mitä me keskustellaan? Eihän tossa ole sun yksityis. Siis tossa on sun julkisia kommentteja tuossa postauksessa. Sä oot ihan itse jakanut. Mitä postauksia? Mitä mä oon postannut? Mihin mä oon postannut? Mitä mä oon postannut? Mä oon Jenspasta puhunut sanaakaan missään. Ei kun mene kahtomaan tuo mun yhteisöpostaus. Ja eikö oo puhunut Jenspasta? Mä en oo puhunut sanaakaan vasta kun tässä Tontsan livessä. Vasta kun tässä Tontsan livessä mä mainitsin Jenspan nimen. Mä en oo missään muualla maininnut. Hei, kyllä sä oot kirjoittanut vähän veliä Jenspasta. Mitä sä vittu selität? Mä en oo Jenspasta puhunut sanaakaan missään. Sähän se saatana puhut niitä. Laitat yksityisviestejä tuolla vittu, levität omalle yhteisövälin-lehdelle, mitä Jenspa on vastannut jollekin yksityisesti, niin sä levität sen tuolla omalla yhteisövälin-lehdelle ja vielä valehtelet. Kui kauheeta. Kui kauheeta Jenspa on vastannut. Joo, en oo. Kauheeta. Niin, no sehän on valhe. Joo, en oo. Sehän on valhe. Eihän. Eihän oo. Kuuntele nyt itseäsi, kuinka mielisairas oot. Mä oon miettinyt, että podilla onks kukaan nähnyt näitä kuvia? Ei tästä tule kato koskaan yhtään mitään, kun Jatko Viitala on niin kova vallan valehtelemaan. Onko podilla semmonen niinku tammen terho vai onko se semmonen suomi? Paikalla. Sä et tiedä, sulla ei mitään käsitystäkään, mitä me ollaan Jenspan kanssa keskusteltu. Sä et ole ollut sulle mitään käsitystäkään, mitä me ollaan Jenspan keskusteltu. Jos Jenspa ei uskalla itse myöntää sitä, että se on lähettää mulle alastonkuvia, niin sillähän mä voin. Antaako se sulle henkistä tukea? Sulle ei kuulu minun yksityisviestit, kenen naisen kanssa mä lähetän. Jätä minun rauhaa ja miksi sä puhut minun peniksestä jatkuvasti? Sä oot sairas, Janne Viitala, ymmärräksä? Hei, saatana läskipää. Sä oot Janne Viitala sairas, miksi sä puhut mun peniksestä jatkuvasti? Sä oot monta kertaa puhunut sun kanavalla mun peniksestä, kuinka pieni se on, se ei seiso, sä huudat omaa penistä, sä valehtelet. Sä valehtelet. Eikö te ootte sairaita, kun mä yritän tässä saada teille jotain järkeä päähän. Olisiko nyt pikkuinen hetki aika keskustella podipeniksestä? No tehän te tee mitään muuta kuin vähän väliin keskustelette. Joo, mutta podi, mä en tuossa kuukauteen mä en maininnut sua millään tavalla. Niin sä sanoit aikoinaan... Se sun kuukausi on aika pian, siinä 6 vuotta on menossa jo, niin se kuukausi on sinne tänne. Sillä mitään. Älä vaiha puheenaihetta. Älä vaiha puheenaihetta. Älä mainitse. Älä puutu mun yksityiselämää. Älä puutu mun yksityiselämää. Älä tuo tänne internettiin niitä ihmisiä, jotka ei ole millään tasolla täällä liitty näihin asioihin. Ja Tontsahan tämän liemen keitti. Ei, nyt Tontsalle hei. Ei, mitenkään nyt sinä saatana Sajalongan paviaani. Sinä saatana Sajalongan paviaani, niin sinähän tässä sotket kaikkia muita tähän juttuun, mikä ei tähän liity. Millä vitun tavalla niin Seikosan vaimo ja sen lapset liittyy näihin juttuihin? Ole nyt vittu sinä hiljaa, tai mä tuun saatana sinne sun portille ja revin ne saatanan portit irti. Tontsa, kuuleeko Tontsa? Tontsa kuuluu aika hiljaa sun ääni, laita mikrofonin kovemmalle, ei kuulu. Ei, kyllä mun pitäis kuulua. Eikö sä Tontsa arvosta ittees enempää? Eikö sä muista, mitä tää Nestesika on tehnyt sulle? Miten sä vitit kaveraa nyt tämmöisen miehen täällä? Muistatko sä, mitä se on tehnyt sulle? Se on levittänyt niitä sun alastonkuvia ja se on mollannut sua ja se on tehnyt... Pääsee eroon tästä paskasta ja just tämmöistä vitu Porilandiasta ja näistä vitu paskasta. Komeeta. Arvosta itseäsi nyt vähän enemmän. Eikö sä muista, mitä Nestesika on sullekin tehnyt? Ai niin, mutta kun teillä on tää yhteinen juttu, että kun
mua saa kato vihata, niin silloin te unohdatte nämä omat ja henkilökohtaiset. Mutta mä suosittelen nyt Janne Viitala sulle, että jätä minut rauhaa, älä puhu minun peniksestäni, älä haavele minun peniksestäni, älä valehtele minun peniksestäni, älä puhu Jenspasta, älä vedä mitään valheita, älä vedä mitään valheita, älä selitä näitä valheita täällä. Mutta mä menen suihkuja nukkumaan. Sä oot sairas Janne Viitala. Sä oot sairas Janne Viitala. Ei, kun sinä oot sairas. Eikö sä oot sairas? Sä oot sairas, nyt mä surpaan. Mutta, hei, Podi. Sulta revitään pää irti. Pää revitään irti. Janne Viitala, pää revitään irti. Kenkiä nuollaan 10 000 euroa. Tuo 10 000 euroa ja pää revitään irti ja kenkiä nuollaan. Nähdään joo. Huomenna on Seiko. 10 000 euroa. Podi, seuraa 10 000 euroa ja muista sä oot syyllistynyt vakaviin rikoksiin. Ei sulla ole Podi varaa maksaa kenellekään 10 000 euroa. Eikö sä maksat 10 000 euroa ja sä maksat 20 tonnia Markukselle, että pasit sinne kehään, kun sä livistit siitä. Vitut. Sä livistit siitä ottelusta. Koska muuten Toyota rupeaa olemaan kunnossa. Vasemmalla kädellä. Vaimo piti laittaa linssille. Sä sanoit, että vasemmalla kädellä kusta tahansa. Vasemmalla kädellä. Jätä mun penis rauhaa. Älä haavele mun peniksestä. Älä haaveile mun peniksestä. Ei vittu, tää on kovaa. Ja Tontsalle vielä tähän näin. Arvosta itseäsi vähän enemmän ja muistele, mitä Nestesika on suakin kiusannut. Ja se käyttää sua hyväksi. Tontsa. Voitko Podi vastata siihen, että miten nämä ulkopuoliset, äsken selittelit tuolta ulkopuolisista. Nestesika käyttää sua Tontsa hyväksi. Podi. Älä mene tähän lankaan. Nestesika käyttää sua hyvä. Mä tuun Podi kohta sinne portille ja käytän sua hyvä. Tule Matteo portille. Joo. Tule tänne portille, tule Matteo. Äijä polvi. Ota kitara mukaan, niin soitellaan kitaraa. En mä osaa soittaa kitaraa. Mä kuulin, että sä ootkin kitaramiehiä. En mä. Joo, mä kuulin samaa juttua tuo Maken kanavalla. On tää hurja. Mutta no voi harmi. Mä ajattelin, että sä oot kitaramiehi, niin oltais voitu soitella yhdessä kitaraa. Ei. Se kysyy. No sittenhän sä oot ihan luuseri, kun sä et osaa kitarakas soittaa. Mä voin linkata Seikon kanavan. Mä soitan rumpuja, mutta Vakko seuraa. Mä sain pannia. Sanoit mulle pannia. Sanoit mulle pannia, kun siellä kehuttiin Maken kanavalla, että minkälaisia kitaramiehiä tämä Matte on, kun mikä kitara tuossa mä en pysty tunnistamaan. Mä sanoin, että se on Gibsonin Les Paul. Ja sen jälkeen tuli pannia. En mä oma viikas saatana, tiedä edes mitä. En mä asua kyllä mistään kitaraa. Oi. Vain ne. Podi, saanko mä kysyä sulta yhden asian? Ihan rehellisesti. Kun sä et osaa aikaisempaa sanoit tuosta ulkopuolista tuomisesta YouTubeen, niin olethan säkin tuonut Seiko vaimoa YouTubeen? Niin, Seikohan on tuonut kaikennäköisiä mun eksiä ja kaikennäköisiä muita ihmisiä tänne tubeen, että mä mainitsen hänen nimen. Sun eksät on tuotu niin kuin mä sanoin, niin mä voin sanoa ihan mitä mä haluan täällä. Sun eksät on tuotu julki vaan sillä mielessä, että on sanottu sun eksä. Podin eksä. Ei, siellä on nimet ja kaikki mainittu ja kaikennäköistä ja kaikki te olette mun Mä en tiedä oikeasti mikä. Mä voin, niin kuin sanoin tuossa kuuntele. Mä en tiedä esimerkiksi sen miksei me muut saa sanoa, mitä me halutaan. Ja mä en tiedä esimerkiksi sen muijan nimeä, joka karkasi narkkarin matkaan. Mutta hei, Sani on ihana, moi. Mulla on puhelin, tää Restream on niin paska, että tää räjähtää tää puhelin kohta. Sani on ihana, morjesta. Mistä teille täällä Janne Viitala kuuntelee siellä vielä. Nyt Janne Viitalalle terveisiä. Janne Viitala terveistä, lopeta se minun peniksestä valehtelu ja haaveilu, keskity oman vaimon naimiseen, jätä minun penis rauhaa ja älä tuo mitään muiden yksityisiä keskusteluja täällä mihinkä omalle yhteisölle ja lopeta se saatanan valehtelu, lopeta se valehtelu. Ja Tontsa, sähän myönsit tämän ja sähän Tontsa äsken myönsit tämän saatanan sopan taas keittänyt. En minä mitään sopaa. Kyllähän sä et saa kännissä, että sä et taas edes muista, mitä sä oot vartti sitten sanonut.
No en minä ole ainakaan mitään, sä tuot itse tänne rahisee jostain peeniksestä. Mä en tiedä vittu on puhuttu mistään kenenkään No peeniksestä. vittu, sähän selitit täällä äsken tätä Jespa-juttua. Eikö sä muista, kun sä oot näin kännissä? Ei minä mistään. Laita nyt se korkki kiinni, vittu. Hyvää yötä. Rahisee jostain peeniksen koosta. No niin, se lähti, mutta just kysyä, että millainen kulli sillä on. Onkohan se semmoinen suonikas oikein vai onkohan se semmoinen tammenterho? Kenenkään peniksestä puhunut, kyllä tässä oli vesi.